Tervetuloa takaisin Sonic Heroes Let's Playn pariin. Minä olen The Super Thunder Blade. Ja minä olen Dark Hector. Ja tämä on meidän bonusjakso. Okei, ensimmäinen juttu, mitä voidaan, minkä mä aion näyttää, on Team Sonicilla Eggfleetissä. Tämä Tomi kaikilla tiimeillä. Sä meet tänne vitsiin tuhoamaan tätä ensimmäistä alusta, mutta et tuho sitä Rocket Axelilla, vaan sä käytät Team Blastia, okay. Niin tässä tapahtuu jotain jännä. Wow! Universumista tulee musta. Wow! Okei. Okay. Musiikki katoaa ja sä et pysty liikkumaan tuolla. Ja Brekos alkaa breikkaa. Sä pystyt hyppimään tuolla, mutta sä et silleen kunnolla pysty liikkumaan. Okei, okay, wow. Se oli siinä. Okei. Okay. Selvä. Siirrytään seuraavaan glitchiin. Tai no ei glitchi. Kasinoparkissa Team Rosella. Mennet tänne kentän loppuun. Käytä Team Blasti, koska sä saat sillä leveleitä ja speedupin. Sä saat sillä kaikki buffit. Ja sitten vaan juokset ja hyppäät. Sä pystyt jatkaan tätä kenttää sinne Team Sonicin maaliin saakka, kuten huomaat. Okei. Ja sä myös pystyt, tai no mä näytän tän myös tässä, sä pystyt avaamaan sen, tossa mä tein pienen jump cutin. Sä pystyt avaamaan tän vitsin, sen Royal, mikä se on? VIP pinballin, se kytkin on siellä, missä se on Team Sonicillakin, eli siellä täällä. Okay. Ja nyt mä aktivoin sen. Mä leikkasin tossa vähän tota, koska kun mulla kesti aika kauan päästä tonne kytkimelle. Asimissa pinballissa. Joo. No okei, okay, ja nyt me nähdään täällä. Kunnes mä pääsin pois täältä. Noista aikajutuista näkee kauan mulla on kestänyt noissa väleissä. Ah, tässä huomaa demo. Ja tässä tulee muuten dialogi, jota on käytetty. Oho. Joo. Eli nää varmaan alun perin piti olla ihan normaalia. Sä pystyt vetämään ton kytkimen kriimillä, mutta sitten seuraava osio vaatii sua käyttää Lightspeed Dashia. Eli sä et pysty menemään sinne VIP-pinballiin. Joo. Mut mä sitten tän... Lopetinko mä tän tähän vai veiks mä tän maaliin sun? Ai niin, tää postkommentari! Joo, kyllä. Me ei yhtään huoma. Joo, seuraava on sitten täällä Team Rosie Frog Forestissa samanlainen temppu. Niin kuin ennenkin käytä Team Blastia ja... Käytä Team Blastia ja mene tohon vitsin tangolle, se lasketaan grinditangoksi ja hyppää. Tää hyppy on tosi vaikea tehdä, että mulla kesti vähän aikaa saada tää onnistumaan. Oliko... Sen pitäis tulla nyt. Oliko yhtään kuolemia? Monta kuolemaa. Okei. Okay. Ja nyt! Ja noin. Nyt mä pääsen sinne ja melkein. Aika tiukalla menee. Ja tästä tulee kans käyttämätöntä dialogia. Kun mä menen tohon kukkaan. Mä menen tonne. Menees just tunder, menees nyt. Joo, kyllä. Mä huono tekemään post-kommentereja. Kau sä oot tässä. Mä halusin mennä tonne ylemmäs. Ilman mitään syytä. Ihan vaan todistaakseni, että sinne pääsee. Musta tuntuu, että tossa on muitakin dialogeja, mitä sä voit saada ton kukaan aikana, mutta sitten toi kenttä jatkuu normaalisti niinku Team Sonicilla. Ja sitten seuraava on, ja sitten viimeinen on täällä Lost Junglessa. Sä aloitat tän kentän, sä lennät välittömästi tohon samalle tangolle, mistä sä tulit, ja käännyt ympäri siinä. Ja sit sä hyppäät tänne. Yrität ohjata itseäsi vähän tonne vasemmalle kameran kääntänne auttaa, sä pääset tänne päin. Okay. Jonka avulla sä pääset tonne Lost Junglen paikkaan, missä Team Sonicilla aloitettiin se. Okay. Sä pystyt backtrackata tässä kentässä. Tää kohta on vähän kiusallinen, koska se keskittää ton kameran aina tonne eteenpäin, ja se ensimmäinen kohta, mistä sä juokset, kun siinä on luuppi, niin se periaatteessa joo. Pakottaa sen nopeuden siitä. Et silleen. Tell us you know. Joo. Eiku hetkinen. Ja sitten täällä on kaikki checkpointit sun muut. No mä kuolen tässä ihan kohta, niin mä näytän, että se toimii. Sovitaan niin, että mä demonstroin, että se toimii. Kun mä yritän mennä tohon grindi-tangolle. Tää vaan niinku todistaa tää fakta, että nää kenttäjät on niissä läpattu väliin niinku kello alkaa missäkin. Joo, se on totta. Se on niinku presetit näistä kentistä, ne ihan vähän tekee muutoksia kaikilla tiimellä. Ja tohon mä kuolin. Okei. Okay. Näytäks mä sitten sen, miten tässä pääsee alkuun? Joo, mä vaan skippaan ton kohan kokonaan. Mut joo. Ja tossakin on kai jotain. Mä en tiedä, onks tota dialogi. On noi dialogit kai käytetty. Musta tuntuu, että on. No. Ja sit mä vaan pääsen tänne alkuun. Ja teknisesti tää on eka paikka, missä sä voit Team Rosella nähdä tommosen jättirobotin. Joka... nyt respawns. Joo, se silleen spawnaa aika oudosti, jos kun sä tuut tuolta takakautta. Mut joo, ei mulla mitään muuta erityistä näytettävää ollut tässä. Ei ollut mitään muuta glitchiä tai mitä semmoista. Ei.
No mä olisin voinut multiplayerista näyttää yhden jutun, mutta mä en nyt jaksa tehdä multiplayer-juttu. Mä olisin vaan näyttää nää pienet kummalliset jutut, mitä mä oon ite löytänyt. Mä en tiedä, pystykö sä muissa Team Rosein kentissä tekemään vastaavaa, mutta... Nö. Mut joo, minä olin se Super Thunderblade. Ja minä olin Raketto. Ja tää oli tässä Sonic Heroes Let's Play. Nähdään sitten joskus. Musta ruut. Kyllä. Se on kamala. Ihan kamalaa.